No kova porukkaa sieltä tulee vastaan. Kävi itse asiassa keväällä tuossa yhden pelin kaattomassakin ja kyllä tämmöset. Ihan hyvät laiturit ja kärki niillä on. Ja hyvä semmonen suhkut nuori pelaava porukka. Kyllä. No ei oo kyllä enemmälti tietoa. Että kyllä sitä vaan tulee semmonen tosi kova ja nuori röyhkeä joukkue. Ja paha peli tulee varmaan olemaan. No voitto varmaan tarvii semmoista avainta, että pitää saattaa peliesitystä vähän paremmaksi. Että meillä on hirveästi ailahtelee nuo pelisuoritukset, että välillä ollaan ihan suhkut hyviä ja välillä ollaan sitä ihan paskoja. Että sitä pitäisi saada vähän tasaisemmaksi. Ja luulee, että se koko porukan tekeminen on välillä vähän semmoista, että ei oikein poikia kiinnosta. Että pitäisi saada se koko paketti kiinnostumaan sitä touhusta ja sitten koko joukkueena puolustaa ja hyökätä. Että se ajoittain toiminnassa puolustaminenkin, niin tosi hyvin, ja Denistä penis, jos on kunnossa, niin se varmaan iskee sen pari häkkiä sieltä jostain. No varmaan ainakin se, kun Juha-Matti Murtonen saisi neljännen kortin ja jäpi pelikielto, niin minä nyt varmaan ehkä tuun sitten sen paikalle tuuraamaan sitä. Ei varmaan ehkä muita. Jos Pastila on kunnossa, niin Pastila ehkä aloittaa, mutta en hirveän vaikea sanoa, kun näin alkuviikkoa eletään.